Tänä keskiviikkoiltana haastatellaan tämän näköistä miestä. Onko Forssia ikävä, kun se ajaa tänään Ruotsissa? Se hyvä siinä olisi ollut, että olisit ehkä saattanut välttää tämän istunnon, mutta sä rakastat esiintymistä, niin hyvä kun saadaan sitten videolle. Miten se sun päivässä oikein meni? Meni hyvin, että kolmoslähdöstä aloitettiin Lexa, mutta se Lexa hevosella ja se voitti kyllä helposti, meni 15 tasoja. Muutamalla hevosta takana, että siitä tulee hieno kilpahevonen, iso tänne. Joo. Mitäs seuraavaksi? Seuraava oli Derby. Kesäsuosikki ja mulla oli Face of Freedom ja ykkösradalta päästiin keolla, että siinä oli tosi hyvä aloitus. Eikö se ollut lähdön paras hevonen? No on ihan se paras, kun mä olin ekaan mennessä. Mutta että minä ei ole mitenkään rauhassa, että heti jo. Sitten tuli taas ulkoa uusi hevonen, vaatii vauhtia, taas mentiin aika kovaa. Ja kyllä se vaan se on hyvin tsemppas. En osaa sanoa, että miten olisi käynyt, jos siikahevonen olisi mennyt raviin. No jotenkin näytti mun silmään kyllä, että teillä olisi vastannutkin, mutta niin, kyllä mulla on vielä olisi pysynyt siitä vähän petraamaan. Eikö se ole kehittynyt ihan valtavia harppauksia se hevonen? On tosi paljon, että ei ole mukaan lähtöä. Ihan mielenkiinnolla. Mielenkiinnolla syksy, joka sitten mentiin lähtöön. 5 Juliette Laks palasi pikkutauolta 103 volttista, se on hyvä paikka sille. Pääsee hyvin liikkeelle ja päästiin sitten heti keolaan ja siitä se voitti suht varmasti. Se, vaikka nyt voittikin, niin ei se ihan semmonen hevonen, mitä se parhaimmillaan oli, mutta jos se nyt starttiin, mä tuosta parannus. Mitä siitä puuttuu? Jotakin siitä puuttuu, että ei se ole ihan semmoista pontevaa se meno, mitä se. Pitäisikö olla rennompi vai oliko se rento? Se oli rauhallinen ja me odotikin vähän helpompaakin voittoa, mutta kyllä siinä tänään ei paljon se näköistynyt petraat, koska se on poistunut. Loppusuora alus näytti vielä sieltä, että voittaa ihan pystyyn, mutta joo, niin se vähän tuntui sinne, mutta ei se sitten pystynyt parantamaan. Kuudennuslähdös oli Empire Shark. Mä ajoin siellä sisällä, että sinne kello veti 10 eka tuhannen ja ei vaan pystytty sitten nousemaan sieltä. Saattoi viimeisiä rahoja saada. Oli Reetos Lauttinen pääottelu. Karan oli teräsmies liikassa. Anna-Maria teki nyt semmoisen juoksun, mitä nyt on vähän odotettu, että pääsi myöhään kiriin ja Seppo pääsi kyllä loppusuoraan tuossa karkuun niin paljon, että kyllä sitä tavoitettiin, että ei matka loppu kesken. Hyvä kakkonen. Hevosella on ollut ravikas ongelmia, mutta nyt ravas hyvin ja oli hyvä se hevonen. Mikäs siinä on auttanut, että se on ruvennut ravaa paremmin? Mä en ole jutellut valmentajan kanssa, että olisiko sillä jotain muutoksia tehty. Mä olin lahdessa sillä ja se ravi hajosi sitten siellä reilu kilometrin jälkeen, että ei ollut pitkällä. Nyt ei ollut ongelmia? Ei ollut, mutta se on. Suunta olisi hyvä, että se on kyllä ihan pystyvä hevonen, jos vaan raviin. 8 lähtö. Mitä se on, mulla tässä nyt oli? Porttu. Se juoksi hännillä ja tässäkin oli reitos matkalla, mutta ei me sieltä vaan pystytty sitten nousee. Oliko siellä kengät jalassa? Edestä ainakin oli kengät pois, en tiedä, kun päästä kyllä. Tämä ei oikein nyt ihan täysin irtoa kuitenkaan. Ei ole ihan semmoinen, mitä se olisi parantunut tavalla. Tämä on se aika pitkään ollut vähän pimennyssä. Viimeisessä lähdössä päästiin keulaan sitten toisella lähtöhevosella 600 ajojen jälkeen. Ja meillä oli jo niinku voitto taskussa, mutta ei hevonen sitten vaan sitä vähän irti tuosta porukasta, niin se meni peitsille ja siitä vaukka ja hyvin se harmi paikka. No, oliko siinä matkalla jotain sellaisia merkkejä, että tuommoisesta oli vaaraa vai tuliko se ihan yllätyksen? Se tuli kyllä ihan yllätyksenä, että en osannut yhtään odottaa, että mä voisi käydä. Jossain kohtaa mä olin vähän katsominen, että se painaa vähän ulospäin, mutta suoralla. Mutta sitä se tekee jo, että siinä on vähän vaikea suorilla ajaa, että
Mönttisen kanssa oli puhetta, että mä toivoisin, että sille laitettaisiin ulkopuolelle lappu, että se on vähän suoristus, että sen pystys ajaa vähän paremmin kurvit ja se menee tosi nopeasti. Suorillakin pitäisi ajaa. Kyllä, kyllä. Saataisiin vähän suoremmiksi käyttöön. Se kyllä tulee pärjäämään. Joo, varmaan se olisi ekana ollut maalissa, että jos olisi voinut. Olisi ollut ilman muuta, että ei, ei ne olisi mitään kiinnosti tässä ollut. Kyllä, kyllä. Tämmöistä tämä välillä. No niin, oli tota niin nousua ja laskua siinä. Näin, kyllä, mutta nyt on vissiin vähän kivempi ajaa kilpaa kuin tuossa talvi räntäsateessa. On, on ilman muuta, että kyllä se on tuolla marvasi joulukuun ja se ihan myrkky ainakin mulle. Mites tota niin, oliko rata hyvä tänään? Rata oli ihan tosi hyvä. Se on nyt parantunut kyllä niinku kuninkurove ja silmällä pitää koko ajan. No niin, tästähän tulee kiva kisa sitten, kun ratakin on nopea ja hyvä hevosilla. Joo, kyllä. Kiitoksia näistä jutuista ja ensi keskiviikkona taas jatketaan. Näin tehdään.